Niin sen mä oon huomannut, että nyt kun tuolla on nyt se tarvikeanturi, tässä se paineen mittaus nyt paikallaan, niin tällä ei ole ilmennyt sitä tuuttausta, mitä oli silloin. Ja sehän tuli niinkö tämän ohjauksesta, kun näitä putkia seuraa, niin tämähän ottaa alipaineen tuolta ja ohjaa sitä tänne, joka säätelee niitä juuttuvia siipiä vai muuttuvia siipiä tuolla turpossa. Niin silloin kun se tuuttasi, niin se koko ajan sääti tuota ees takaisin. Eli tällähän se sääti, niin siitä tuli se ääni. Se, kun mitä mä puhuin, että yrittääkö se huoltoa soittaa ja siltä ei kukaan vastaa. Se ääni, niin se paikallistettiin, että mistä se tulee. Ja tuohan ohjaus tulee siltä aivopoksilta ja sehän varmaan käyttää tuotakin painearvoa siihen sen hyväksi, että miten se ohjaa sitä. Ja ei se siinäkään ne painearvot silloin heitellyt koneen mukaan, mutta en tiedä, nyt se siellä pallaa moottorivikavalo ja se moottorivikavalohan ei ole sammunut muuta kuin silloin kun testerillä nollas ne viat, niin pitäisikö se seurana ostaa semmonen testeri itselle, että sen saisi nollattua, vai pitääkö se käydä Motonetissa 15 eurolla lukee vikakoodit ja nollaamassa, niin se taas saattaisi vähän aikaa toimia. Ja pitäisikö sitten hakea leima tähän vai? Niin kyllä se varmaan pitää hommata itselle joku testeri, niin jos sillä pystyy nolla ja saisi leiman, niin kun ei tuo ajua haittaa. Nytten tuo vikaa sillä lailla, niin jos se semmoiset arvot on ja se auto se hyväksyy, mutta joku siinä on, että se on ne perusarvot niin hirveän iso. Vaan näyttääköhän se testeri sitten väärin? Pitäisikö se toisella testerillä katsoa, että olisiko ne järkevämmät lukemat? Vai onko se kärvähtänyt tuo aivoboksi? Eikä siinä. Pitää miettiä ja yrittää etsiä jotakin tietoa. No niin, nyt on menty tässä Audin remontissa vähän eteenpäin. Siinähän vaihtoi sen tarvikeanturi siihen, joka mittaa sitä turbon painetta. Niin sehän ei pelannut, niin piti ostaa alkuperäinen. Sitten se rupesi pelaa ja se maksoi muistaakseni 103 euroa. Mutta sen jälkeen sitten, niin sittenhän jo mennyt reipas puoli vuotta, niin piti vähän vaihella kaikkia muutakin. Niin tässä on vaihtunut vähän. En tiedä, osataanko arvata mitä kaikkea on vaihtunut. Varmaan tuo rattikin on vaihtunut. Renkaat on vaihtunut. Käyttövoima on vaihtunut. Mutta nyt ei ole ollut semmosia mitään AdBlue-murheita. Eikä muitakaan semmosia dieselimurheita ja ei ole tarvinnut käydä tankilla. Sehän vaanko lattailee kotona. Mutta tämmönen sitä on ja voi veikata, että mikä auto se tämmönen on. Tässä on nyt pikkusen reilu 60 000 mittarissa. Ja jonkun verran on tästä tullut kokemuksia. Sen, että ei mulla niin paljon ole tullut, kun tää ei tahdo mulle jäädä tää auto.
Nyt on vähän tämmöistä pätkäajua tullut ajettua tuossa, kun näkyy kulutus 13,5. Se on viime lattauksen jälkeen, mutta keskikulutus on 15 000 24, että kyllä se kun motorille lähtee, niin rupeaa kulutus nousee. Mutta tämmönen päivitys tässä on tullut nuin ja startinapista ei ole päästy erille. Mutta lähinnä sen, että ajattelin, että jos ottaisi perään tuolta tuommoisen. Mitä haluaisitte tietää, jos nappaa tuommoisen solikan perään niin, ja lähtee tällä ajeelle, niin mitä sitten pitäisi kertoa? Ei ole itsellä kokemusta sen, että käytiin vaunua leimalla, niin kyllä se tällä liikkuu. Ja sitten tässä on semmonen, mitä olen jo testannut, että se pelittääkö täältä painaa. Niin täällä on tää V2L. Niin tuolta perästä saa virtaa tuohon vaunuun. Ja löytyy täältä ajoaikana sitten täältä takkaa, niin tuolla näkyy pistoke siinä on. Enttenkö se niin hämärä, niin, mutta siinä on jatkojohto, niin se ei ole nyt virta päällä, mutta sieltä ne lapset lattailee kännykkää ja muuta, niin ajoaikana saa tuolta takapenkin tältä jalkatilasta, niin sillä on normaali pistoras. Niin sillä lailla on vähän erilainen lähteä reissuun, että voi ottaa kahvinkeittimen mukaan. Ei tarvitse ruveta kaasulla keittelemään. Mutta semmoista, niin jos on jotakin kysyttävää tämmöistä autosta ja saa sitten arvata, että mikä tämä on, niin mä voisin järjestää semmoisen kilpailun. Tai en mä tiedä oikeasti rupianko mä mitään järjestää, mutta kommentteihin voi vastata ja siellä voi haluta, niin mulla olisi semmoinen palkinto semmoiselle, joka on oikein halukas saamaan se. Mä voisin käydä näyttämään, mikä se olisi semmoinen palkinto. Katsotaanpa täällä, kun kaikki on niin järjestyksessä, niin ei tuossahan on. Tätähän muuten tarvitaan kovasta, kun sehän muuten jäät on ollut jo sulanut tuolta, niin tässä veneekin muuten. Sekinhän on vielä. Onnistuukohan se vene ja tuolla on jäänyt joku piliikkivehkeet ja mitään tuolla on jäänyt. Veneen hommakin aloittaa ja mistähän se? Tuollahan se onkin se. Täällä on tämmönen palakintopurkki. Siinä on avaamaton pönttö, niin dieselimiehelle kuule tämmöstä ainetta. Sekaan oikein hyvän kommentin laittaa, niin saa tulla ilmaisella hakkeen tuon pöntön. Ja jos täältä löytyisi sitten se lisäaine. Mihin mä sen laittanut? Mutta sekin on semmonen turha mulla, niin nyt kun huomasin tämän köyden, niin tässä jostakin löytyy se moottori ja masto ja veneekki. Pitäisi ruveta sitäkin etsimään, mutta ei nyt loppuu tämä päivä. Pitää joku toinen video varmaan tehdä, että laittakaa kommentteihin, että jos tää lähtee
tuolla sähköautolla vettää vaunua ja sitten jos veneekkihän pitäisi saada sähköautolla laitettua vettä. Onnistuukaan se? Mä en oo tuommoisia asioita ajatellut, kun tässä on yrittänyt päästä sitä dieselistä eroon. Niin eikä siinä pitää ruveta lopettelemaan ja kerralla näitä venevehkeitä nyt. Aina hyvitä asiasta tois. Joo, moro.